Loppukahvit jäljellä Hurrikaani Saimaa Volley, päävalmentajat Ville Kakko, Kuittis, Atars. Kuntsa, mä tuossa äsken ennen tätä tilaisuutta juttelin hetken aikaa Ville Junturan kanssa. Ville totesi, että tässä oli jo peli-ilmettä, kaksi edellistä tappia oli rumia, rumalla tavalla. Tyydyttääkö tämä tyyli ja peli-ilme päävalmentaja? Joo, no kyllä. Se tänään ainakin pelityyli oli, se on yksi positiivinen asia ehkä. Pojat yritti taistella, mutta joskus meni, voi olla ylisuorituksessa, kun teki liian helpot virheitä puolustuksissa ja sitten ratkaisi palloissa. Taas on liian pehmeät suoritukset, missä se pitää lyö pallo. Yritä riskillä lyö pallo kentältä. Vaan antaa vastustajat helpot pallot. Ja Hurrikaani on loistava joukkue, hyvä hyökkäys. Peli on. Ja se on tänään varmaan ratkaisu tämä peli, kun me ei pysty oikeasti teki vastuuta hyökkäyksissä ja puolustuspelissä. Toivooko päävalmentaja, että tuohon joukkueeseen tulisi vielä joku vahvistus ulkopuolelta tuomaan pikkasen lisää vastuuta? Nyt se oli aika paljon isot pallot Paul Sandersonin varassa. Kaikki kunnia Sandersonille, mies oli tänään kovassa tekissä, mutta kovin yksipuolista oli lopun pelannut. Joo, no Paul oli... Paul ja Byron ehkä oli tänään omaa tasolla pelannut muista pelaajista. On paljon paljon parantava. Teillä ja kumppanit huomenna Naantalissa Loimua vastaan. Millä mieltä teillä huomenna Loimun kippuu? Ei mitään. Laitetaan nyt Naantalin Turun levättä aamureeniä. Yritetään ainakin sama asennolla lähti pelin, että taistelu kautta pitää pelata. Selvä, kiitoksia Kutsa. Sitten Ville, meillä oli tänäänkin hyvä peli-ilme alusta lähtien, siellä hymyiltiin. Sullakin oli sellainen pieni hymy häivä jo huulilla. Se tietää yleensä siinä vaiheessa hyvää kotijoukkoilla, kun meillä on vähän sellainen iloinen ilme. Mistä toi peli-ilmeen muutos nyt tuli? No joo, tietysti se vähän hymyilyttää, kun se peli on jollain tavalla kuosissa ja tollainen vastaanottohyökkäys, mikä meillä tänään oli, 75% hyökkäysteho hyvän vastaanoton jälkeen, yksi virhe ainoastaan, niin kyllähän se hiukan helpottaa valmentajana olemista. Se on rauhallista se pelaaminen silloin ja pallon poisottaminen, kun on helppo pitkiä pisteputkia, niin onhan se huomattavasti helpompi tuo sivussa olla. Kaikkinensa paljon hyviä asioita pelissä. Meidän hyökkäys oli todellakin huiman kova tänään ja Seditsi ylivoimaisesti kauden paras peli, 73% teholukemaa Hakkurille, hirvittävän kova, kumminkin 26 passia. Keskarit sai tänään vähän vähemmän ruokaa, Katrasalo 2 passia ja Anttila 5 passia, yhteensä 7 passia, mutta siitä huolimatta vastustaja keskarit aika hyvin, varsinkin Ikonen jäi siihen keskelle ja laiturit pääsi hyvistä tilanteista hyökkäämään ja se tietysti helpotti vähän laitahyökkäystehoihin. Vastaanotto on sellainen, mihin tänään jäi korjattavaa, mutta niin kuin sanottu, niin kaikki ei voi aina onnistua ihan nappiin, tai voi tietysti, mutta yleensä ei onnistu kaikki 3-0, kumminkin sellainen, että taas ei voi 4-0 pyytää, vaan tästä on ihan mukava nyt lähteä Serbiaan. Peli on just sen näköistä, mitä itse ainakin haluan sen olevan, aina parannettavaa, mutta kuosissa se nyt on kumminkin. Mitä me tiedetään Belgradin punaisesta tähdestä, meidän Challenge Cupin vastustajasta? Seditsi tuossa totesi mulle, että siellä on nuori passari ja kuusikosta pari kolme kaveria lähtenyt muille maille ja
kovin nuorella joukkueella tulla päälle, mutta sanoit, että heillä on siellä kulttuurissa tapana, että painettomasti kun päästään haastamaan, niin Eurocupissakin on menestystä tullut. No joo, se on just oikeastaan noin, eli 89 syntynyt passari ja muut pelaajat 90-luvulla syntyneitä, eli pitkä, nuori joukkue, ja totta kai jos haastaja-asemasta lähdetään pelaamaan, ja jos he haluaa haastajana lähteä, me lähdetään kans haastajana, ja varsinkin vieraskentälle, ja katsotaan kumpi haastaa sitten paremmin, mutta hyvin vähän on vielä, kyllä mä pikkusen on ajatuksia uhrannut ja katsellut vähän sitä vastustajan peliä, mutta nyt aloitetaan todenteolla työ tänä viikonloppuna ja ruvetaan enemmän katsoa sitä Serbian ryhmää, mutta informaatio on myös sama, nuori, pitkä, nälkäinen ryhmä. Selvä. Kiitoksia valmentajille ja kuntsoille turvallista Naantalin reissua ja Ville kotimatkaa. Kiitoksia. Kiitos. Thank you.